Väärin. Vaihto 1-2. Kolme, yksi. Ja syötön vaihto. Stroke, 4-1. Ja syötön vaihto, 2-4. Syötövaihto 5-2. Kuusi, kaksi. Seitsemän, kaksi, oikea puoli. Väärin vaihto, 3-7. Ja vaihto 8-3. Yhdeksän, kolme, vasen puoli. Kymmenen, kolme, eräpallo. Vaihto 40, eräpallo. Viisi, kymmenen. Eräpallo. Ja erä Oskari Laitiselle 1-0. Ja 1,5 minuuttia. Ja hän on SR. Joo, kaikki.
Pelataan toinen erä. Laitinen johtaa 1-0 ja syöttää 0-0. Ja vaihto 1-0. Piste ja vaihto 1-1. Kaksi yksi. Syötön vaihto 2-2. Syötön vaihto 3-2. Neljä, kaksi, vasen puoli. Stroke ja 3-4 syötön vaihto. Syötön vaihto 5-3. Stroke ja 6-3. Seitsemän, kolme, oikea puoli. Väärin, 8-3. Yhdeksän, kolme. Syötön vaihto 4-9. Syötön vaihto 10-4, eräpallo.
Ja Eera Laitinen 11.4 ja 1.5 minuuttia. Millä te olette tulleet sieltä Oulusta? Oletteko te niinku lentänyt vai junalla? Vai? Mä tulin torstaina ja mä tulin junalla. Joo. Mä oon tossa mun kummitarin luona, joita se asuu ihan tossa 100 metrin päässä. Niin. Sehän on aika nelperäistä. Vitsi niitä palloja tossa kyllä. Tajuu miten ne saa. Sekuntia. Viistoista. Ja pelataan kolmas erä. Laitinen johtaa 2-0 ja syöttää 0-0. Ja 1-0. Väärin, 2-0. Kolme nolla, vasen puoli. Syötön vaihto, 1-3. Äärin. Syötön vaihto, 4-1. Viisi, yksi. Kuusi, yksi, oikea puoli. Syötä vaihto 2-6. Kolme, kuusi. Neljä, kuusi, oikea puoli. Kuusi,
stroke. 5-6 vasen. Väärin. Syötön vaihto 7-5. Syötön vaihto 6-7. Väärin. 7-7 vasen. Syötön vaihto 8-7. Syötön vaihto 8-8. Syötön vaihto 9-8. Ja 9-9. Väärin. 10-9 vasemmalta eräpallo. Ja erä Korhonen 11-9. Erät on 2-1 Laitiselle 90 sekuntia. Kolmekymmentä sekuntia. Viisitoista.
Ja pelataan ottelu neljäs erä. Erät on Laitiselle 2-1. Ja Korhonen syöttää 0-0. Stroke. Ja vaihto 1-0. Väärin 2-0. Väärin. Vaihto 1-2. Ja vaihto 3-1. Neljä, yksi, vasen puoli. Viisi, yksi, oikea. Äärin. Vaihto 2-5. Pelataan letpallo 2-5 ja oikealta. Kolme, viisi. Syötön vaihto 6-3. Seitsemän, kolme, vasen puoli. Kahdeksan, kolme. Yhdeksän, kolme, vasen. Kymmenen, kolme, erä ja ottelupallo. Oikea puoli. Ja syötön vaihto 40, eräottelupallo. Väärin. 50 vasemmalta. Ja erä ja ottelupallo.
Ottelu Laitiselle 3-1 ja erä paljon. Kiitos.